Ei siinä mennä muuta kuin aika saa tätä yhdistää. Just koitan tässä speedruni tehdä itse nauhoitus päällä. Jaa noin, siinä on epäonnistu plasmakuttikin vielä. Ihan ok aika tästä varmaan kumminkin tulee, mutta muutamia pikkuvirheitä. Joo. Ja lisää niitä. No, silleen kun yrittää liikaa. Näinpä. Noin. Ja nyt tuli hälytyskin vielä. Voi pers. Ajoitus kusi heti jo tosta, kun tuli pois tuolta huvilasta, niin kusi siinä. Joutu kiertää taas ton talo, ettei pääse hyppää alas. No. Eli teki taas vissiin mennä siihen, kun toi hälytys kerkesi just tulla tuolla compoundin sisällä. Joo. Oho! Täällähän on sitkeä mopo tulee perässä. Vielä joku parikymmentä metriä ennen tota veteen hyppyä, niin ajo perää tolla mopolla meikäläisen autoon. Hälytys kun tulee, niin auto on ensimmäinen, mikä tossa on. Yksikään helikopterin kuten ei ole vielä vissiin osunut, että rahaa en ole menettänyt tässä kyllä, mutta runi meni pilalle kylläkin. Noin. Joku 7,5 minsaa saattaa olla aika. Kyllä se sanotaan aika lähelle 7 ton voisi saada, jos se epäonnistuisi. Ja noi ajotukset menis tuolla kohilleen tuolla huvilalle. Kyllä. Mikäköhän on se niinku paras aika, mitä toi on vedetty. Mä oon nähnyt 4.09. Eli niin nopeasti sen periaatteessa pystyy vetämään. Joo,
Mä en muista millä lähestymistavalla se oli. Ja se ei välttämättä ollut Elite Challenge. Koska mä en keksi miten niinku sen elitenä saisi tehtyä, että niinku niin nopeasti muka. Kun se on, mä katsoin tuosta omasta kellosta just aikaa, niin se oli 2 minuuttia. Muutama sekunti vaille 2 minuuttia oli mennyt Kosatka lähestyminen, kun mä pääsin vasta liikkumaan niinku siellä huvilan sisällä. Joo. Ei, 701. Mulla meni veikkaa se aika lailla oikein.